Joo, nyt tässä on viimeistä kertaa mennä DSG-golfilla. Iisalaamme on viemässä tätä tosiaan, niin sinne tullaan juna-asemalle nyt Kotkasta ostaja. Tälle olisi maanantaina ollut seuraava hakija, niin tämä ostaja halusi rahalla mennä yli siitä ja mennä sitä, no se käypi mulle. Ja se ties, kun niillä on ennen sitä vissiin tämmönen bensa. Bensa, samanlainen golfi, mutta bensa-versio, niin tavallaan ties mitä se on ostamassa, niin se halusi tämän ja ei sinne mitään. Luovutetaan auto uudelle omistajalle ja näin. Ja samalla reisulla minä sitten hommon tuossa Ford Transitin pakuun. Se on 2001, 380 000 oli siellä Transitilla ajettu. Minun autolla on ajettu 471 000. Minä kerkesin ajoa täällä 9000, täällä on ajettu joku 46, mitä se on 461 vai jotta sitä luokkoa. 471. Transitilla 380 000 ja siinähän ei mitään ihmettä. Vepaasto siitä löytyi, luistoesto. Sehän on etuveto oli. Ja tuota, näin nikkästi. Ja sehän on ketjukonnella sitten se Transit, että ei tarvi sen jakopien kanssa jatkuvaa olla mylykkeimmässä ja huolehtia, että onko vaihdettu vai ei. Joo, täällä on aika pimme. Siinä se Forti on. Siinä se Transitti kuule on. Ford Transit. Nyt on tilaa. Tämä on näppärä kala-aato. Tuossa on ramppi, tuossa on tuo on puusta tehty ramppi, niin se sillä tosiaan ajetaan tästä sitten aina snowdogki sisälle. Sisälle, että tuota. Kyllä tärähti. Nätisti tulille ja tota lähdetään tuossa kaapassa käymään ja tota tällä nyt lisää valolla jotta teillä näkö. Näkö. Minkä näköinen se portin paku on tältä sisällä. 2001 on tosiaan vuosmalli. Ja vepaasto sitä löytyy. Ajastettava vepaasto vielä, niin voi lähteä aina sitten lämpimällä aatolla niin pörryttelemään. Mutta tälläpä sitä mennä. 388 000 on tarkalleen mittarissa. Siitäpä sitä lähettä. Fordilla liikenteessä. Täältä tulee Fordin pakumies. Täältä tulee Fordin pakumies. On se mukava tätä yllätä kyllä aio, täytyy myöntää. Ja hyvää kyytiä. Mukava tätä yläilmosta. On se vähän turvallisempi siinä mielessä kuin siinä mielessä tätä ylempästä ajelle, jos sattuisi vaikka joku elukka hyppämään tielle. Tai ette tarkoitin.